taas uuden filmin pari tässä. Ja aikaisemmassa videossa me laitoin, että vois vaikka moottoripyörä melkein hommaa moottorin takia, että saa se istuttu joskus autoon. Ja no, sittenhän siinä tapahtui tälle. Tulikin sitten Copartista hommattua moottoripyörä. Pienestä vähän ryllätty tosiaan, että vähän saa tehdä sille koneelle ihme. Tuskin se nyt mitään ihmeellistä sillä, että käyntikuntoinen. Tämä on nyt ZZR:n 600 pikkukonehan toi 100 heppaa noin siinä, mutta päästään toteuttaa se, että se voisi istuttaakin pikkusen nakkikoppiin tossa, että tääkin tosiaan oli, että tää oli niin halvalla lähti, että vähän niinku oli semmonen pian hupihuuto, että no jos se nyt tuolla hinnalla, että tää nyt jäänyt paljon maksaa, tää oli 125 €. Ei ollut iso investointi tällaiseen, että saa vähän toteuttaa taas itseään tässä. Joo, se tuli tossa yksi päivä jo haettua, tossahan se tallin puolella jo nojalla ja siitä mä en nyt kuvan mitään matskua kun haettiin sen. Lähellä oli onneksi tossa mutta siinähän se on. On se vähän mennyt persteleiksi. Vähän runkokin mennyt poikki tosta. Mutta ei tällä kokonaisuudella ole mitään, kunhan sähköt ja moottori toimis, niin kaikki on jees. Muuten ehjät partsithan menee suoraan tästä vaan myyntiin. Myyntiin. No putkipuolet tulee toteutettu vielä siihen. Kattoo nyt. Öljytkin on vähän hukasi. Mutta jos et nyt sit aloittaisit purkaista magneeton veksi tuolta ja sitten on vauhtipyörä, ilmeisesti vauhtipyörä. Minä niin pärräys tiedän, mutta oletetusti tossa nyt on vauhtipyörä, mikä on aivan murjoutu pirstaleiksi tonne. No niin toivotaan, jos tuo lähtisi nätistä auki tosta, niin se osakin Kas tiukalla nää on vedetty. Se siellä on lisää. Tuolla on välissä. Ei, järkädellä. Näyttää vähän niinku pala palalta. Jai. Mitäs pala on seuraava pala? Lähtee. Startti levähtää sieltä. Joo. Sitähän nähdään. Ei saa, että kai ton saa vielä tosta. Tos, ihan nätistä se liikkuu. Liikkuu. Muutahan se nyt näyttäisi ihan, että se olisi vissiin halennutkaan minnekään pidemmälle. Joo, ihan jees. Tuolla vauhtipyörää tuolta. Ota lähteeköhän tää nyt ihan nätistä vaan. Vai pitääkö kuulousvedenkin keksiä tähän näin, että tuskin ihan vaan tulee sen kuotaat vaan. Joo, täytyy sanoa, että vauhtipyörä on sen verran tiukas, että se tarvii jonkun tuossa eteen nähdä. Tällaisesta rimpulasta kyllä yhtään mihinkään tollasessa. Mut ei siinä, puretaan koko loppupärä sit muuten osiin. Tankkikaa, kun ei saa tosta suoraan imastuttua yhdessä, kun eihän tästä tullut edes avaimia mukana. Niin
Ai. Missäs on lisää? No siellä. Sitten vielä sieltä. Toinen. No kätevä, kun kaikki purkaa tänne lattialle, mitä ei tarvitse. Ei kyllä haittaa, vaikka häviääkin. Ja ensimmäinen. Onks näillä ne pyörät? Mä mykälän niinku haluais. Joo. Ehkä se otetaan sitten suoraan ruuveesta pekettiin vaan. Tämä poltti pitäisi ihan nätisti siitä lähteä. Mut eihän ne nyt mikään silloin kun haluais, niin lähtis kunnolla. Tuosta niin siinä ois se heidän katet. Pietari on tossa. Tehdään noin maalalla pohjat ja maalin. Tää on ihan tää on rähää vähän takaisinpäin. Sitten tietty, että kaikki nämä sähköpurkitkin tarvii siihen projektiin mukaan. No tietty joutuu aika lailla pidentää johtoa, mutta kyllä siitä hyvä sitten tulee. Että täältä kaikki. En tiedä missä kunnossa kyllä akku on. Se on ihan kiva mittaa, että onko siellä mitään älyllistä elämää tähän näin. Voi olla, että se on hetken seis. Mä meinaan ruostetta tankissa. Sä lähti ihan nätistä pois siitä. Taas missä kunnossa putsari täällä. No se nyt vähän joo, tääkin ressu on tässä parhaat päivänsä elänyt. Voi vitsi. Tähän sataa ihan lumena maahan. Tää sinne ottaa parempia päiviä. No se onko akukuntokin silleen, että se on ihan priimaa. On priimaa. Ja kun on uusi akunkin vissiin ennen tällingiä. Suosta. Juu. Eipä tuolla syylärillä mitään. Ihan paskaana tosta noin. Tarkoitus muutenkin, että eihän se nyt
Katso, nyt tulee se putkirunkoauto, tääkin vanhaa vähän painavaa koppaa, takapotku mieluusti, että kai siitä talvella jotain penkkaa ehkä pöllyttelee. Mut jos toi levettiin tosta teestä, niin ei sille mitään. Lähdetään väännetään tää vaan torvi siihen hyvään asentoon. Sit saa tilaa repii loput pois. Lähelle. Putkistoskin on ollut puolet puulta ja sit vissiin sorvetiukkuudella. No, eikö se on vähän nopeampi ehkä vaihtaa se putkisto sitten. Vakiopo siltä tuntuu. Tui. Taas mistä se vielä on kiinni. Putkiston pois eestä, niin helpottais huomioon. Noin. Nyt pääsee jopa tonne pantaakin käsiksi. Aha. No, ruoste päässyt vähän yllättää vaan sinnekin. Ei saatana. Vähän kiinalaista terästä. Syötä. Suttelis nää kaikki mittariston sähkötkin täältä. Tääkin nyt tulee sitten sinne kumminkin kiinni. Kiinni ninnannun. Tää mittarikin kyllä parhaat päivässä elämät eikä tossa kovais. Mutta. Joo. No, nopeusmittaria. Veden lämpö ainakin toimii, mutta kieppimittari on mennyt niin raivulakasti yli, että se on visarikin on helvetti täällä. Eipä tälläkään osalta yhtään mitään ihan ylimääräistä perkuleen ilmausnippaakin tässä. Todennäköisesti heitä roskiin, mutta ihan hyvä varmaan säästää hetkellisesti, että juus sitä tarvii. Oi helekutti. Ei tolla ainakaan tolla. Ei nyt sitten säiliöltä mitään. Voi. Olisiko se päätä periksi? Siinä olisi vielä jollakin kyllä 2 käsen rengasta. Oho, sekin lähti sen nätästä. On. Sieltä ottaa viimeisen puutun, koska lähtee naravausta.
perkuleen moottorihirras. Älkää auta. Ei tuoks. Koko ei auta, lähtee se. Ajattelin, että jos me lasketaan. No, jos voidaan aina. No niin. Nyt tiedät sinne, jos saa. Joo. Saat sinun. Joo. Toisi. Oot tässä päällä. Tää tulee aika kivu. Tulee yli. Ui! Kaikki. Jee! Se on kumous, niin se puskee tuohon kaikki. No niin, mut nyt se on irti ja V-tuskan takaa sekin oli mokomassa perkuleen moottoripyörässä. Joo, eikä se oikeastaan kun saisi vauhtipyörää ja magneet on irti, niin sais sit ihmeteltyä, että johonkin sitä paikalla vaihteet tuntuisi toimivan siinä kummankin. No niin, ja sit olisi vielä selviteltävä tää loppukaoskin täältä näin, niin pääsee huomenna tulee auto tänään osturille. No mutta ei siinä, tämän videon ensimmäinen jakso alkaa olla purkis, että tehdään tästä semmonen sarja, kun lyö tuo moottori johonkin auto ja mietittiin, että se nyt johonkin mikraa tulisi kiinni ja saa sit heittää ehdotuksia ja joku kevyt koppa, ei tarvitse olla välttämättä takavetonen, saa olla, ei pistä hanttiin. Mahdollisimman halapa tietenkin, kun tässä säästää jokaista pennosta, mitä vaan pystytään. Että ei siinä, sanotaan ensi video ja paina peukkuja ja tykätä videosta ja moi!